pisti nämä parsat eilen, käräisin ne puhtaaseen kosteaan astiapyyhkeeseen ja pistin yöksi jääkaappiin. Tuore parsahan on kiinteä ja napakka ja silloin nuppu on vielä sulkeutunut. Ja blondihan sen tietää myös, että kun parsaa hankaa kevyesti, toistansa vasten se natisee, eli ollaan tuoreen asian äärellä. Tänään tehdään hyvin yksinkertaista parsaa, mikä sopii blondille. Eli mä tarjoan tämän vain ihan voisulan kanssa. Valkoinen parsa kuoritaan aina, koska sen pinta on säikeinen. Ja kuorintaliike on nupusta tyveenpäin. Vihreätä parsaa ei välttämättä tarvitse kuoria, ellei se tunnu tosi puumaiselta. Silloinkin vain 2/3 lopusta riittää. Vähän tuntuu tämä tyvi puumaiselta, joten mä otan varmuuden vuoksi tästä muutaman sentin pois päästä ennen kuin nämä viedään kylpemään nämä parsat. Tämä on oikea parsakattila, mutta paistokasarissakin voi parsat hyvin kypsentää. Mä kokeilen kypsyyttä terävällä veitsellä. Hollannin kastike on parsan kanssa tarjottava klassikko, mutta mä tarjoan tämän nyt voisulan kanssa, jonka joukkoon mä olen rastanut ihan vain sitruunankuorta. Parmankiikku on aivan ihana lisäke parsan kanssa tarjottavaksi. Tahdon olla kuin lautasellinen parsaa, jonka päälle valutetaan voisulaa. Sanoi jo J. Karjalainen aikoinaan. Tästä ei kukaan kevät herkut paremmin.